Tervehdys täältä Torronsuon näkötornista. Täällä on aika komeet maisemat. Avaraa joka puolelle. On tässä menossa Liesjärven kansallispuistoon yöretkelle ja tää Torronsuon kansallispuisto on tässä matkan varrella. Niin täällä kun ei saa yöpyä eikä leiriytyä, niin tää on tämmönen hyvä välimatkakohde. Ajattelin tässä Suotaival-nimisen polun käydä menemässä ja siellä se jossakin siintää tonne taivaanrantaan ja kiertää toista kautta takaisin. 8 kilometriä ja suurin piirtein koko matka pitkospuita. En tiedä miten mielekkään videon siitä saa, mutta lähden nyt sitä kävelemään kesämiehenä. Kahvieväät on mukana ja iso reppu on autossa. En sinne turhaan kantele tätä isoa reppua ja majoitteita mukana. Tervetuloa reissuun. Kilometri alkaa olla tultu ja tää rupeaa nyt tän ilmeisen näyttämään. Täällä on tämmösiä suoaukeita ja sitten menee vähän matkaa mettässä, tämmöisessä bonsai-metsässä. Välillä on miehenkorkuisia, välillä vaan polvenkorkuisia mäntyjä. Ja sitten täällä huomasin, että täällä kasvaa toi vaivaskoivu, joka on tuttu tuo enempi tuolta tunturista, mutta näkyy tännekin olevan tullut. Tupasvilla on kukkaansa lopussa ja suokukka alkaa aukeamaan kohta. Ja sitten täällä on tehty tätä pitkoshommaa, niin täällä on tällaisia ihan niin kuin olisi pikku kotaa toisensa jälkeen. Näitä vanhoja pitkospuita on kasattu tällaisessa. En tiedä, onko niillä tarkoitus käydä nää hakemassa pois jossain vaiheessa. On vähän niin kuin kotakylä. Siellä on jännä linnunlaulu. Yritän sitä saada tähän mukaan. Nähtävyys. Louhos. Siellä. Louhos on siis vesitäytteinen luola Luolamäen alle. Pitää lukea noi infot ja ihmetellä sitten mikä se oikein on. Louhokselle. Siellä sanottiin tulivuoria 1900 miljoonaa vuotta sitten ja
maljamaisia rakenteita. Kahvimalja louhokselle. Voi sais se. Kaikki tiet vie takaisin. Tuolla. Okei. On kyllä paha sanoa, mihin suuntaan nuo kyltit osoittaa. Nyt olisi kartta paikallaan. Wait a moment. Parikymmentä minuuttia myöhemmin. Sama paikka. Joo. Eli se seikkailu nyt alkaa. Ei siellä ole pilkkuja eikä viittoja eikä tästä minun monisteesta saa mitään selvää vastausta tähän tilanteeseen nyt. Niin pitää ottaa suunnalla tonne pitkospuita kohti tässä metän reunassa. Tietä pitkin ilmeisesti sinne pääsee aika lähelle. Mahtavuutta. Oisko näin vähällä selvinnyt? Piilikut ja ilves on löytynyt. Se tuli takaisin samalle tielle. Ilman risteystä. Täällä ei tosiaan ole mitään merkkejä. Sinne menee semmonen polku metsää. Sinne on mennyt porukkaa. Menisikö sekaan? Noniin. Nyt lähtee reilusti poispäin tiestä ja ilves. Tosi upea laavo ja lintutorni. Puuseet on tuolla mettän reunassa ja ilvesreitti ja tää suotaivaalla kulkee tästä pihan läpi ja tätä ei näy kartalla. Tää on sen verran salatiedettä. Ilmeisesti tää ei ole Metsähallituksen. Aika komea on. Taidetta on täällä tehty. Aika taiteen ja pahka laitettu jännästi tonne nurkkaan. Idänpään kallio. Postilaatikko.
Ei ole vieraskirjaa eikä isäntäkirjaa. Tää ei toivota tervetulleessa eikä hätistä poiskaan satunnaisia kulkijoita. Niin silleen aika neutraali. Kannatti lähteä seikkailemaan. Sitten tässä on vielä tämmönen monumentaalinen lohkare tässä maisemapihassa. Ja lohkareita sitten vähän pienempiäkin. Linttutorni on siinä. Kuullut on tästä paikasta monta kertaa ja maastokartoissa tää näkyy. Että kyllä tänne löytää ja reitin jos kulkee, niin väkisten löytää kun se kulkee tästä läpi. Tänään on tornien taisto. Onkohan se tänään vai onkohan se jäänyt kyltti siihen omalla vastuulla? Jeps, olen lukenut ja otan vastuun. Aika hyvät kiikarit pitäisi olla, jos tuolta jotain lintuja erottaisi. Nyt en ole kyllä ihan varma, missä se Kiljamo torni on. Jossain tuolla myötäauringossa. Ei näy. Joo. Mutta pitää kyllä sanoa kiitokset tämä rakennelma aikaansaannoille ihmisille ja ettei ole hätistetty käypäläisiä pois ja tässä saapi tauon pitää. Minäkin pullakahvit otin tässä ja heti jo on parempi mieli kun sai vähän kahvia ja pullaa koneeseen. Aika ovela kiviaidattu pelto. Reitillä. Tullaan taas tielle. Tulipa semmonen déjà vu-ilmiö. Ihan kun tämä olisi sattunut aikaisemminkin. Siinä on yksi tolppava ilves on siinä ja ei mitään pilkkuu edes puitten rungossa tai nuolta mihin suuntaan tästä nyt kuuluisi mennä. Viimeksi läksi myötäaurinkoa. Mennään sillä samalla pilkkua odotellessa. Rupee näyttää lupaavalta. Louhos on taivaalla ja torro maan alla. Ja tuolla nurmikossa on jotain. Ai, se on se suotaival, mitä minä oon taivaltamassa. 5,2 kilometriä. Mitä? Kai se on niinku tarkoittaa, että takaisinpäin. Kai me nyt paremmalla puolella jo on. Mutta tuokin nuoli näyttää takaisinpäin vaan. Torro 28. Maa alla.
Haha, nyt. Kiljamo 3,3 kilometriä. Kiljamo on se lähtöpaikka. Jos tohon kylttiin nyt on luottaminen, kun se on kannon päälle viskattu. Niin sitten tästä kohti metsään. Kyllä siellä pitkospuita jo rupesi näkymään. Ehkä tämä on tähän hetkeen sopiva siirto. Tän piti olla ihan vaan aamukävely tässä kahvikupposen kanssa, mutta on tässä jo aikaa vaan 4 tuntia mennyt ja matka vaan taitaa olla vielä jäljellä aika paljon. Ankallispuiston raja on taas ylitetty. Olen Ankallispuiston puolella nyt. Jeps, katsotaan. Vau, täällä on ihan korkeuserojakin. Minä kun arvelin, että mennään ihan pitkoksia vaan, rämpäti. Mutta nyt kiipesin ihan kallion päälle ja täältähän näkyy ihan suomaisemia puitten välistä tosi. – 700 metriä enää. Nyt kunhan sopivan paikan löydän, niin voi semmoisen väliloppu jorinat pitää. Noniin, tässä tuun kohta parkkipaikalle ja nyt pitäisi tässä aamukävelyä panna vähän pakettiin niin kuin omassa mielessään. Ja Suotaival oli reittinä ja pääpiirteittäin se nyt on toteutunut ja pisteytyksenä 4/5. Tää kävi yllättävän paljon, yllättävän hyvin, siis otti tunteisiin, sai elämyksiä ja kokemuksia ja eikä tässä nyt ole huonosti käynyt sitten kuitenkaan. Ja nyt aikaa on mennyt aika paljon enemmän mitä ajattelin ja tarkoitus on sitten Liesjärven kansallispuistoon lähteä katsomaan majapaikkaa ja kulkea siellä joku reitti ehkä Peukalolammille ja Kaksivetiseen sinne jonnekin ja syödäkin pitää tässä välillä. Mutta täältä Torronsuolta vaikenee ja ehkä Liesjärvellä sitten jatketaan kohta. Sikomäki. Siitä sitten Peukalolammille ja Kaksivetiseen. Sitten tulee ihan kiva lenkki vielä. Aika upea mettäparkki täällä, eikä ole yhtään autoa ei ollut kun tulin tänne. Ja vartissa tulin Torrolta, että tää on aika hyvä matka Torrolla kun ei saa yöpyä ja täällä on sitten näitä yöpymäpaikkoja enempikin. Peukalolammilla näyttäisi olevan laavu ja telttailu luvallista ja Kaksivetisellä on kota. Meinaakse, ettei siellä saa. Tulipaikka on kyllä kai siellä saa majoittua. Pitää tsekata vielä.
Mutta sinne kohta, kohan ton ison repun saa selkään. Niin... No niin, reppu tuli selkään ja Peukalolammia kohti läksi menemään. Kyllä niistä näköjään saa molemmissa majoittua teltan kanssa. Ne ei ollut vaan siihen kylttiin laitettu. Parkkipaikallekin rupesi tulee sakkia ja täällä on ihan mukavasti sitten toisiakin retkeilijöitä, niin yritän näitä jorinoita sitten jorista semmoisessa paikkaa, ettei tuu toisten silmiin eikä korviin, eikä toisten ääniä sitten tänne videolle. Tähän tulikin äkkiä melko avarat rakenteet. Nyt alkaa nälkä olla sen verran, että pistetään kokkiosio käyntiin tässä, niin saapi omaa nälkää siirrettyä vähän eteenpäin. Siinä se sitten on jaikuun perinteinen maistaminen. Neljä kautta 5. Peukalolammin vesi välkkyy siinä. Kaksivetinen lähestyy.
siis telttailualue rannalla. Jep. Kyllä minä lähden katsomaan, jos se mikä se seuraava jokeri on. Että ei kuvaa tossua tossu eteen. Reitillä. Eipä yhtään hullumpi jokeri ollut tulla tänne Savilahteen. Täällä on ihan kuin kesäilta ja ilta-aurinko on tossa ja peilaa vedestä ja mukavan lämpimästi tuulee. Täällä on muutamia toisiakin majoittunut ja ihan mukavan lupsakkaa sakkia on. Hyvää huomenta. Savilahti on hiljentynyt.
porukat on lähtenyt eteenpäin ja minä sain viimeisenä repuun kasaan ja lähden tästä kotiin kohti. Yö meni ihan mukavasti, sain hyvin nukuttua ja aika kesäfiilis on jo teepaitasilla ja aamua aurinkokin lämmitti niin, että ei ollut kylmä hetkeä aamusella. Kokonaisuudessaan retki on kyllä ihan 5/5. On saanut monenlaisia kokemuksia, elämyksiä ja ottanut vähän tunteisiinkin, kun ei ihan ajatuksen mukaan kaikki meinannut lähteä menemään. Mutta ei tässä ole enää kuin talsia pois täältä. Kiitoksia sulle, kattelit videoa ja olit mukana näissä käänteissä ja hyvää kesää, retkiä jos retkeilet ja ensi kertaa. Moikka!